Fake Eli, jos ateisti rukoilee, niin onko se kulttuurista omimmista siinä On, se on nimenomaan sitä. No. Se on poliittisesti erittäin epäkorrekti <laughs> ja niin ei saa toimia. Hyvä. Hei, aloitetaan podcasti. Tervetuloa Realtalksiin. Meikäläisen nimi on Ari Taimi ja mun hostina tässä näin vieressä Anteri Asa. Ja meillä on tänään vieraana Ivan Puopolo, toimittaja Maikkarilta ja Twitterissä erittäin aktiivinen kommentoija. Joo, nämä nä on siis. Mä en tiedä, miten mä oon ajautunut tähän tällaiseen kunniaan, että mä oon Twitterissä aktiivinen kommentoija. Siis mä jossain vaiheessa ehkä 2018 ylipäänsä aktivoiduin Twitterissä. Ja sitten twiittasin muutaman twiitin mielestäni niinku ihan normaaleita. yhtäkkiä ne alkoi saada niinku jonkunlaista pöhinää siellä. Ja mä tajusin aika nopeasti sen logiikan, että tämä on niin sensitiivinen ilmapiiri. Että ihan mitä tahansa sanoo, niin se niinku räjäyttää pankin joka kerta. Ja sitten mä en tiedä, miksi se, se on niinku itsestään lähtenyt niinku vyörymään siihen suuntaan. Mulla ei ole mitään niinku strategiaa sen taustalla, mutta toistuvasti mä kuulen, että se on näin, niin sitten mä ajattelen, ok, hyväksytään. Oletko sä niinku tyytyväinen sit siihen, että sut kuitenkin, sulla kuitenkin on kuitenkin Suomen mittakaavassa <coughs> niinku mittava seuranta? Ja ilmeisesti joka ikinen kerta, kun sä otat kantaa mihin tahansa, niin sä saat keskustelua sillä aikaiseksi. Niin. Vaikuttaako se sitten siihen, että et niinku, tämä on niinku mun henkilökohta, vaan se, että sulla on... Niinku on hyvä tapa ottaa asioita esille ja sitten välillä siinä on semmoinen ihan pieni provokaatio, että se niin kuin varmasti osuu mahdollisimman moneen silmään. Ja onko se niin kuin niin. silleen etukäteen suunniteltu vai onko se vaan tapa, miten sä muutenkin puhuisit asioista? Ää, musta tuntuu, että siinä on niin kuin taustalla tällainen, se on vähän sama kuin mun kolumneissa, että ää, jos mä jotain sanon tai sanotaan, että mä kirjoitan kolumnin, niin mä haluan, että se on jotain, muuta kuin mitä kaikki muut on siihen saakka jo sanonut. Se on oikeastaan se ainut ajava voima siellä taustalla. Siellä ei ole mitään suurta ideologiaa tai salaliittoa, mitä mä pyrkisin niinku ajaa eteenpäin, vaan ainoastaan, että jos mä huomaan, että jumalauta kaikki on samaa mieltä jostain asiasta, niin täytyy olla olemassa joku, joka sanoo jotain muuta. Ja kolumnien suhteen mä itse, itse asiassa huomaan sellaiset, että niinku musta tuntuu siltä, että 90 prosenttia Suomessa kiertottavista kolumneista on yksi ja sama kolumni. Siellä on vähän eri sanajärjestys, joku, toinen, joku allekirjoittaja vaihtuu. Mutta näin. Ja Twitterissä on tämä sama logiikka, että, että siis jos yritän sanoa jotain muuta kuin mitä, mitä kaikki on jo sanonut. Ja koska ihmisillä on pyrkimys, ää, sanoisin, että, että se on niin kuin helppoa olla oikeaa mieltä, helppoa olla samaa mieltä, niin muodostuu hirveän nopeasti yksi yhteinen hegemoninen näkemys asioista. Ja sitten jos joku sanoo jotain muuta, niin se herättää vastustusta. Mä olin just sanomassa, että eikö se ole niin helppoa olla samaa mieltä jatkuvasti asioista. Että sehän vaatii niin tietynlaista rohkeutta ja niin ryhtyä siihen, että sä oot eri mieltä ihmisten kanssa, ja sit sä pystyt vielä argumentoimaan ja perustelemaan sen. Joo, se on, musta tuntuu, että se on ensinnäkin niin jossain tavalla rohkeaa, että sä uskallat sen sanoa, mutta se on myös vaikeaa siksi, että ää, niin kuin eri oleminen edellyttää ajattelua ja se edellyttää taakseen argumentteja. Nehän ei välttämättä ole hirveän hyviä aina ne argumentit, mutta, mutta siis toisinaan on parempia ja toisinaan huonompia. Mutta on kuitenkin niin, että, että, että se, oho sori mulla on päällä, niin, tuota, Vastaa jos haluaa, tässä on aika. Sieltä joku... Äh, Tota, mikä komissio, oikean puheen komissio ottaa nyt jo yhteyttä. Tämmöinen edes <tostun> pian, nopeammin, kuin nopeammin kuin viime viikolla. <tostun> <tostun> ja. <tostun> <tostun> ja. Ja. niin siis, että siis eri mieltä olemisen ongelma, vaikeus tulee että se on A, se on tota niin, niin, vaatii rohkeutta B, se vaatii enemmän argumentteja taakseen kuin se, niin kun, jos saat kuulu, joka, kaikki muut on yhtä mieltä jostain, niin hirveän helppo olla samaa mieltä ja käyttää samoja argumentteja kuin kaikki muutkin. Oletko välillä niinku tahalteen paholaisen asiana? Vaikka se olisi sama, niin sitä mieltä, mitä sä niin kuin, tuot siinä esille. Ei, joo, varmaan osittain näin, koska tota, siis paras, täm, mä käytän tämmöistä Matti Apusen kolumniohjetta. Mä muistan, että sanoin, että hyvä kolumni, mä pidän niin kuin kolumnia Twitteriä vähän samana asiana, niin, niin hyvä kolumni on sellainen, että sä oot jotain mieltä jostain, sanotaan 60 prosenttisesti jotain mieltä, mutta sä sanot sen 100 prosenttisesti. Niin nä, näin, niin se tavallaan siitä syntyy just, että okei, okay, toi on tahallaan noin älyttömän provokatiivinen. Ää, no jollain Jossain mielessä se joo, koska sieltä hiotaan pois kaikki sellaiset, niin kun, tai, tai siis ei hiota, vaan nimenomaan niin käristetään kaikki mahdolliset kulmat. Niin kyllä, mutta mut on siellä kuitenkin taustalla jonkunlainen yhdenmukainen ajatus. Että esimerkiksi en mä koskaan olisi, mä oon ateisti ollut niin kauan kuin jaksan muistaa, niin mä en vaan provokatiivisuudesta heittäytyisi uskovaiseksi vaikkapa. Hyvä, tota... no. Mä oon välillä. April, aprille päivänä on heittänyt Facebookia, että olen kääntynyt islaminuskontana. Okay. Tuli, tuli kaapista. <laughs> Joo. Tuossa tota, pari viikkoa sitten laitat videon pihalle, missä saatit kantaa poliittisen korrektiuteen. Ja siinä mun mielestä sanoit tosi hienosti, että poliittisen korrektiuden haittapuolena on se, että saattaa olla estenä totuuden puhumiselle. Mm. Ja sit esimerkiksi, niin kuin, miten Ruotsissa on vaikka mennyt maahanmuuttokeskustelussa, mutta kun sen voi laajentaa nykään mihin tahansa polttavaan aiheeseen, se oli siis ilmastonmuutos tai mikä tahansa. Mm -hmm. Että kun meillä nyt on näköjään ilmeisesti tällä hetkellä se, että sun on, niin jos olet keskustelussa osapuolena, niin sun on pakko ottaa enemmän ihmiselle, niin toisen ihmisen tunteet huomioon, kuin että sä puhuisit asiasta mahdollisimman faktuaalisesti, ja se rikkoo sitä niin keskusteluilmapiiriä. Mutta samaan aikaan sitten ihmiset, jotka niin on, mä itse vannon sananvapauden nimeä viimeiseen asti, mutta tosi moni ihminen sitä samaan aikaan sellaisena niin kilpenä, minkä takana ne voi sanoa mitä tahansa ett osalla tuntuu olevan, että se niinku just palataan provosointiin, mutta myös sitä, että halutaan loukata sitä toista osapuolta mahdollisimman paljon. Sekin pilaa sitä niinku kaivovettä niinku lisää. Niin onko se niin kuin, niinku, sä oot kuitenkin ollut toimittaja nyt jo vuosia. Hmm. Niin mikä on niin niinku toimittajan näkökulma siihen, että minkälaista olisi sellainen niinku hyvä keskustelu, mitä voitaisiin käydä just vaikka sosiaalisessa mediassa? No siis... Äh, musta tässä pitää erottaa kaksi asiaa. Sananvapaus on Yksi asia, ja mähän niin kuin ajan maksimaalista sananvapautta. Mielestäni Yhdysvalloissa tämä on aika hyvin järjestetty, eli esimerkiksi kiihottaminen kansanryhmää vastaan siellä on rikoslaissa, mutta sitten on vaan se muoto, mikä täällä on törkeä muoto, eli siis suorat kehotukset väkivaltaa. No nyt tämä on siis se sananvapauden alue, jonka laki sanoo. Eli sä voit operoida siellä, siellä aika pitkälle niin kuin... Ää, menemättä, laittomuuksiin, mutta sen kuitenkin jo ollessa törkeää muiden ihmisten mielestä. Tähän on mahdollista, tietenkin sananvapaus mahdollistaa tällaisen. Ja nyt niin kysymys siitä, että, että mikä on niin asiallista keskustelua viestää eteenpäin, niin se tulee jo paljon enemmän aikaisemmin vastaan kuin lainrajat tulee vastaan tietenkin. Mutta se ei tarkoita sitä, että lain rajoja pitäisi supistaa siihen kohtaan, missä asiallisen keskustelun rajat tulee vastaan, vaan päinvastoin. Niin kun antaa niiden rajojen olla niin kaukana kuin mahdollista, ja kansalaiset keskenään neuvottelee, mikä on soveliasta, ja mikä ei. Ja nyt sitten tähän itse kysymykseen, eli mikä on niin kuin to toimittajan näkökulmasta, niin mä sanoisin, että, tai että tämä on vanha totuus, tämä nyt uusi ajatus, mutta kaikki, mikä on totta, eikä liity henkilöön. Siis ad, ad hominem on het automaattisesti jo niin ei-asiallista, olkoonkin laillista, mutta ei-asiallista ei eikä liity mitenkään. Tästähän on siis niin kuin, mikä se oli se? Mä näin vähän aikaa sitten Twitterissä tämmöinen puolalainen ää, tota, europarlamentaarikko, joka räyhää siis rajojen joo, kiinni, joo, kiinni lyömisestä. Ja, ja, tota, se on siis, että zero immigrants to our country. Zero, zero, zero. Ja se on todella niin kuin se, se sanoi, että kuinka monta puolalaista on räjäyttänyt itsensä niin kuin, ää, Amerikassa tai missä tahansa maassa. Ja meillä ei ole yhtään terroristi-iskua, koska tänne ei tule muslimeita niin kuin itseään räjäyttämään. Se käyttää tällaista kieltä. Mä puhuin hänen suullaan, en niin kuin itse nyt, että ei tullut mitään sanomista. Ymmärrämme. Jo. ymmärrämme, uskon, että kuulijatkin myös ymmärtää <laughs> jo, tässä vaiheessa. Niin se kaveri sanoo siinä, kun sitä haastatellaan mm. BB-sille tai jonnekin, että, että se on ihan sama, millä nimillä sitten mua haukutte, nationalisti, rasisti, fasisti, natsi, ihan mitä tahansa tulekaan, hän ei välitä, hän ajaa tätä asiaa ja sillä sipuli. Ja just tästä on kysymys, eli... Niin kun ne, et jos, jos joku sanoo, että mä oon misogynisti tai, tai tota, fasisti tai rasisti tai mitä tahansa, niin mä voin sanoa, että okei, luettele loppuun nämä sun niin kaikki termit, mitä sä keksit, ja kun olet päässyt sen listan loppuun, niin sitten siirrytään itse asiaan, jos sopii. Niin tämä on se, eli jätetään ne luettelot siitä pois ja puhutaan vaan sitä asiasta, se olisi niin kuin asiallista keskustelua. Mut mitä sitten, jos joku sanoo itse olevansa fasisti? Niin kuin tässä niin, oli niin tämä niin perussuomalaisten nuorten, tämä, oliko tämä Toni Mikäli ja sukunen, Toni Jalonen. Jalonen. Joo, sä olit siihenkin ottanut kantaa. Joo, ja mä haastattelin sitä tuonne Maikkari Uutisaamuun, ja si siitä syntyi kauhean haloo myöskin tästä haastattelusta, mitä, mitä mun on vähän vaikea ymmärtää. Eli siis, ää, kun hän ilmoitti olevansa fasisti, niin se tietenkin nyt me ymmärretään, mitä historiassa on tapahtunut, ja, ja siitä syntyy heti mieleyhtymä, että okei, okay. tai siis ei edes mieleyhtymä, vaan hän, hän sanoo suoraan, että hän kannattaa esimerkiksi juutalaisten polttamista uunissa. On, onko hän oikeasti sanonut? No ei, ei ole sanonut, <hätä> mutta siis jos hän sanoo olevansa fasisti, Se kai niin, niin. Siihen. Miksi, miksi, hän sanoisi olevansa fasisti, jos hän sitten ei kuitenkaan kannata sitä, mitä fasistit tekevät? Hän myöhemmin sitten niin kun alkoi vähän loiventaa sitä sanoa, että no, hän oikeastaan tarkoittaa fasismilla jotain muuta kuin mitä se historiallisesti on ollut. Mutta mulle herää kysymys, että no, miksi sä sitten kutsut itse fasistiksi, jos sä poimit sieltä vaan niitä niin kuin kivoja juttuja. hän, hän, hän jättää periaatteessa niin kuin kaksi vaihtoehtoa, joka sä valehtee tai sä mm. Kumpi se on? <laughs> no siis, Siinä on mun mielestä vähän sama, kun Anna Kontula on sanonut olemassa kommunisti. Ja sit, kun kysytään siltä niin tarkennuksesta, että selitän, niin kuin, että mitä sä nyt oikein tarkoitat, niin siitä alkaakin muodostaa siitä selityksestä, että se on Anna Kontulan käsitys kommunismista. Tämä on joo, Anna Kontulamaista joo. kommunismia. Ja mun näkökulmasta ei ole olemassa mitään erilaisia kommunismeja. On kommunismia ja on fasismia riippumatta siitä, mikä niin kuin, sukunimimisiä eteen liitetään. On siis toi, toi on tosi yleinen, varsinkin jos lähtee... Niin kuin puhumaan kansainväliselle yleisölle Twitterissä esim. islaminuskosta. Mm. Niin sieltä tulee heti joku tyyppi, että tuo ei ole minun islamiani, mutta, mutta kun se on sitä Koranin islamia. Niin, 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 niin. Sitä mä tässä kritisoin, en sitä sun käsitystä siitä, Kyllä. vaan että mitä se niin kuin faktuaalisesti on. Mutta pitäisikö, kun sä kritisoit Islamia, niin sen sijaan, että kritisoisi Islamin uskoa, niin kritisoisikin niitä tekoja, mitä tapahtuu. Ei, ei, että kantaa ollenkaan se, että onko tämä nyt islaminuskoisen tekemä vai kenen tekemä, Tämä teko itsessään on väärä. Onnesti ne teot kumminkin niinku, ne on inspiroitunut siitä, mitä ne perimätekstit ja faktatieto siitä niinku, on. Niin. Et se on inspiroitunut siitä, että jos, jos sen voisi reformoida, sanotaanko, niin sehän niinku, ehkä siis sitä, miten ihmiset tulkitsevat sitä. Okei, okay, niin, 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 se, saatte, se, sitä altista, niin sillä, se altistaa sille. Sit, totta kai, jos sä uskot, että se on suora Jumalan sana ja sitä ei voi kyseenalaistaa, mm. niin totta kai se siinä vaiheessa niin altistaa. Joo. No, mä en tiedä tosta riittävästi, mä uskon kun sä sanot. Mutta siis se, se, se kysymys oli tähän fasistin jaloseen liittyen. Mikä se oli se kysymys? <laughs> se, oli, se oli, että... Niin, et, niin, niin onko hän tyhmä vai onko niin, hän valehtelee? Niin kohan? tai jos hän, jos hän niin kun, jos joku ilmoittaa itse olonsa fasisti, mitä pitää tehdä. Niin okei, okay, mä palaan tohon. Joo. Mutta siis äh, kun hän sanoi näin, niin mun mielestä niin automaattinen, toimittaa niin automaattinen reaktio, että okei okay, meillä on poliitikko se on kovin merkittävä poliitikko, mutta kuitenkin poliitikko, hän toimi siis perussuomalaisessa nuorissa silloin vielä. Et hän ilmoittaa fasisti, totta helvetissä me halutaan tietää, mitä se tarkoittaa, selitä, mitä ajat, onko teitä enemmän, mi miten pitkälle te olette viedä tätä, mitä te haluatte muuttaa suomalaista niin kuin politiikkaa ja niin edelleen. Joten me päätettiin haastatella sitä ihmistä. Ja ennen kuin sitä koko haastattelu oli tehty, niin se tuomitti jo ties vaikka miltä suunnalta, että tämä ei saa tehdä. Ja mä en ymmärrä ollenkaan, miten on mahdollista, että olisi olemassa ä, ihmisiä, joita ei saa päästää ääneen. Sehän johtaa nimenomaan, se, e eihän se katoa minnekään. Eikä siis itse asiassa journalistin tehtävä ole edes miettiä, pitääkö sen kadota vai eikö sen pidä kadota. Me kerrotaan, että yhteiskunnassa tapahtuu tällaista. Se onko se hyvä vai huono asia, ei kuulu mulle. Ainoastaan kerron, että näin on. Ja mä en ymmärrä, on, siis siitä syntyi niin haluaa että, että, te haastattelette fasistia siellä. No miksei haastateltaisi, jos täällä Jumalauta ilmoittaa joku ihminen olemansa fasisti. Ja sitten kun hän ilmoitti näin, mä en ole ihan, se liittyy myöhemmin, hän tuli tämä tota, tää Lee Andersonin, tämä De Misha Dellinger. Tota. Ootsä ajatellut, että sä haastattelisit sitäkin? Joo, mä, mä ajattelin, että mä, mä, olisin haastatellut kyllä häntä, mutta hän, sitten hän jo erosi omasta tehtävästään niin ehti tapahtua mitään. Ja tavallaan sillä tavalla pesi kätensä koko asiasta. Lähti Tunn... vähän piiloon, Niin, joo. hän tunnusti tehneensä, ja, ja eihän se ole, kun hän ei enää toimi siinä puolueessa mitenkään, niin sit se ei ole myöskään silleen journalistisesti enää kiinnostavaa, että, se, että hän ei ole yhteiskunnallisesti merkittävässä asemassa. M mutta siis tämä Misha Dellinger sekä sitten Toni Jalonen molemmat joutuivat eroamaan ihan tarkasti ottaen puheidensa takia, joo. ei että he tehnyt kumpikaan vielä yhtään mitään. Se olisi teko... aika huolestuttavaa, niin. varsinkin tämä Dellinger olisi. <laughs> <ja> <laughs> mitä, mitä se siellä <laughs> No en tiedä, olisiko Jalosen toimet sitten, jos hän olisi tosiaan toteuttanut fasismia. Niin hän olisi ta olis tarvinnut kavereita siihen, Dellinger olisi voinut yksinkertaisesti. Se on totta, joo. Jo. No mutta kuitenkin, että ne molemmat joutuivat eromaan puheidensa takia. Sitten oon miettinyt tätä, että jos te muistatte, aikoinaan oli Porjatsin johtaja Aki Ruotsala, joka kommentoi homoseksuaalisuutta, mm, niin hänhän hän joutui eroamaan tästä toimitusjohtajan tehtävästään ennen kuin itse asiassa oli aloittanut edes siinä. Ää, ja sekin oli puheiden takia, ei, ei, että hän olisi tehnyt mitään, että hän olisi mitään tekemistä varsinaisesti homoseksuaalien kanssa, hän olisi, hänellä olisi mitään näitä tota, eheytymisleirejä pyörittäessä tai muuta. Niin näissä kaikissa on kysymys siitä, että sanot ja ajattelet jotain ja saat fudut. Niin musta siinä on ihan perusteltu onko onko se, onko se oikea, niin oikein mitotettu toimenpide. Nyt poliitikkojen kohdalla voi olla, siis jos puhutaan niinku fasismista tai, tai tota noin ihmisten ampumisesta, niin se toleranssi voi olla niin matala, että, että tosiaan niinku suoraan vaan kenkäämään mitään varoituksia ja ilman yhtään mitään. Mutta tämä on joka tapauksessa pohtimisen arvoista, että mitä saa sanoa ilman. Tota noin niin ihan reaalisia seurauksia ihmisen elämään. Nythän tosiasiallisesti Misha Dellinger esimerkiksi on työtön. Mm. Siksi, että se on niinku vuonna 2017 jotain. Joo. Tuossa tota, tos se on sellainen, mitä meitä pyörittelin kanssa samalta kantilta, mutta mun mielestä tämä on se, miten mä sen koen, se, että kuitenkin porjatsi pyörittää yritys ja meidän yhteiskunnassa yritykset on tavallaan jo entiteettejä. Et niillä on niin kuin, arvomaailma, niillä on kasvot, joilla ne niin kuin, myy sitä tuotetta ja tavallaan niin kuin se kommunikointi tapahtuu sen yleisön kanssa sitten sen tapahtuman aikana ennen sitä ja sen jälkeen. Ja jos yrityksen toimitusjohtajan mielipiteet riitelee sen niin kuin, yritysentiteetin arvoja vastaan, niin mä en näe silloin, vaikka se olisi hyvä siinä yrityksen johtamisessa, niin silti mulla on tosi vaikea nähdä, että se ihminen pystyisi olemaan sen yrityksen niin the-kasvot. Mm. Että sitten siinä niin kuin, tulee mun mielestä siinä se ristiriita. Kyllä, kyllä joo. Siis ei, mä en kiistä sitä, että kun Porjatsilla ei ole ihan täysin oikeus irti sanoa, varsinkin toimitusjohtaja, niin itse asiassa ihan millä tahansa perusteella. Sitä ei tarvitse edes perustella. riittävä mm. Riittää vaan luottamuspula ja se on sillä siisti. Mm. Ja sitten taas toisaalta yhteiskunnallisesta, jos ajatellaan Misha Dellingeriä, hän hän operoi verorahoilla ja niin kuin on yhteiskunnallisesti merkittävässä asemassa, joten on perusteltua, että sen takia hän, hänen suhtaudutaan niin kuin Varova, mahdollisimman korkean varovaisuusperiaatteen mukaisesti. Ää, ja sama koskee tätä tonin jalosta. Mutta tästähän seuraa sitten se, että et kehen me sitten ei suhtauduta, mm. niin kun, ää, kuka sitten saa ajatella ihan mitä tahansa ja edelleen jatkaa omia töitään. Sellaista tilannetta ei varmaan ihan, ihan niin kun tosiasiallisesti ole. Et jos niin kun opet, sanotaan koulun opettaja menisi julistamaan siellä luokkahuoneessa näkemyksiään tota noin, niin, vaikka sitten fasismista niin todennäköisesti seuraisi niin tavalla tai toisella irtisanominen, voisin kuvitella. Eli itse asiassa sä et saa niin kuin, sitä, sitä mielipiteen vapautta, ajatteluvapautta noudattaa loppujen lopuksi kuitenkaan lähellekään niitä lainrajoja rajoja tosiasiallisesti yhteiskunnassa, koska muut ihmiset sanktioisivat Mitä mieltä saattaa tästä Päivi nyt hän on niin vähän, vähän, liittyy tähän aiheeseen, että on, mä en edes tarkalleen tiedä, mitä hän on tehnyt, lainannut jotain kuvaa jostain raamatusta, mikä just luo sen, että onko se raamattu sitten niin kuin, laiton. Joo. No siis lain, lain tasollahan se menee näin, että jos sulla on loukkaamis, kunnianloukkauksen suhteen, jos sulla on loukkaamistarkoitus, se mitä varsinaisesti sanotte on olennaista, tarkoitus on, on olennainen asia siinä. Ja sitten taas kansanryhmää vastaan kiihottamispykälässä, öö, on sama asia. Eli sillä, mitä tarkalleen ottaen sanottaa, että TT on merkitystä ainoastaan, onko tarkoitus kiihottaa tämän kansanryhmää vastaan. nyt päivässä sen tapauksessa on kysymys tästä. Eli jos hän olisi ää, siterannut raamattua jollain toisella tavalla, että ei ole pääteltävissä, että hän yrittää, tai edes epäiltävissä, että hän yrittää kiihottaa kansanryhmää vastaan, niin se on ihan fine. Ää, mutta hän on nyt, nel, muistaakseni, neljä tutkintapyyntöä päivirässä. Että hän sai lisää Ruben Stillerin ohjelmassa olemisesta ja Maria Veitolan ohjelmassa olemisesta jossain puolentoista vuoden takaa. Hän on sielläkin lausunut jotain homoseksuaaleihin liittyvää, vähän samaa kamaa kuin tämä twiitti. Ja siitä tuli myös tutkintapyyntö. Ää, ää, käynnistettiin esitutkinta tota, syyttäjän toimesta. Ja ää, no mä ajattelen tässä siis, että toi, toi on, se voi olla niin kun syyttäjän taholta perusteltua, koska hän noudattaa lakia mm. ja katsoo, että se, se on lainvastaista, mutta se laki itsessään ei, ei ole järkevä, jos se kerran johtaa tällaisiin tilanteisiin, että tämän Päivi Räsästä hänen TV-ohjelmassa lausuttujen asioiden takia monen vuoden takaa juoksutetaan niin kuin Ja Mä itse ajattelisin, että se on niin kuin Yhdysvalloissa juuri järkevästi tämä asia hoidettu, että eli koko Tämän puheen kriminalisoinnin taustallahan on pelko siitä, että toistuu esimerkiksi toisen maailmansodan aikaiset tapahtumat, niin kuin juutalaisvainot ja muut. Se halutaan estää ja siksi kielletään ihmisiä yllyttämästä niin tota, väkivaltaa muita ihmisiä kohtaan. Entä tuossa entä, oli, mä luin just jonkun kommentin Twitterissä, että aikoinaan oli tämmöinen Yle Islamilta. Ja hmm. Siellä oli imaami Abbas Bahmanpur käymässä, joka on siis tämmöinen shia, Suomen suurimman shia imaami. Hyvin nuori tyyppi. Ja... Häneltä kysyttiin mielipidettä homoseksuaalisuudesta, niin hän sanoi suoraan, että Koranissa ei saa missään, niin kun homot tapetaan. Hmm. Se, se, ihan... se, se ei mennyt näin. Mä, mä oon kattonut. Niin, sen. Se, se meni niin, että mitä Koranissa sanotaan ää, homoseksuaali, niin, homoseksuaali, homoseksuaalille tehtävän. Hän vain kertoi, että Koranissa heidät onko se kuolemantuomio vai mitä tulee homoseksuaalista? Siitä aktista, että jos, jos, jos sä vaan niin olet niin sanotusti, niin ei, ei, sinänsä mitään, mutta aktista, jonka todistaa X määrä todistajia tai jotain, on se tarkalleen se sharjallakin siinä, mutta ah. kyllä me kaikki tiedetään, mikä, mitä se niin käytäntö sitten on. Joo. Siinä on. No mä katsoin kuitenkin sen, se oli A2-ilta, ja siinä se imami siis ainoastaan kertoi, mitä Korani opettaa tästä. Ja en mä näe siinä jos häneltä kysytään, niin mitä muuta hän voi vastata kuin kertoa, mitä koronan. hän ei sanonut, mitä mieltä hän itse on. Tietysti me voidaan ehkä päätellä, mitä mieltä hän itse on, mutta hän ei kuitenkaan sanonut sitä. Mutta siis mä vielä palaan tuohon noin, että Yhdysvalloissa, jos olisi tosiaan niin, että tämä, niin kuin, ää, mikäli me poistettaisiin rikoslaista kansaryhmää vastaan kiihottamisen, tämä nykyinen pykälä tässä vaan törkeä muoto jäljelle, mikä on siis tilanne Yhdysvalloissa. Niin meillähän on empiirinen koe Yhdysvalloista. Mitä sitten tapahtuu, kun näin tehdään? No ei siellä, ei siellä mikään anarkia vallitse, eikä siellä niin kuin lahdata koko ajan kaikkia vähemmistöjä. Okei, siellä on omat ongelmansa ja siellä tapahtuu kaikenlaista hirveätä, mutta ei ole mitään näyttöä siitä, että se olisi juuri tämä sananvapauspykälän niin laajempi soveltaminen, mikä siihen johtaa. Siis jokohan voisi sanoa, että onhan. Et, et, no, siellä niin. on nyt mielenosoituksia ja on lapsia siellä detention centereissä ja ja sitä voisi perustella, että juuri nimenomainen tämmöinen vapaampi puhe on ajanut Amerikan tällaiseen tilanteeseen. Mä en itse sano niin, mutta mä sanon, että joku voisi. Mä ymmärrän. Ja, ja samalla tavalla sitten, jos me katsotaan Pohjois-Koreaa, missä se on vielä niin kun, tiukempi se sananvapauden kontrolli, niin myös siellä, tästä me nähdään nyt vasta-argumentti, että sananvapauden rajoittaminen ei paranna tilannetta. Pohjois-Korea on siitä hyvä esimerkki. Ja sitten voidaan katsoa, että onko tämä Suomen, niin kuin, tai tähän ei pelkästään Suomen, vaan tämä koko Euroopan laajuinen suurin piirtein tämä sananvapauskäsitys yhtäläinen täällä. Että onko se täällä parempi kuin Yhdysvalloissa? Mulla ei ole kyllä ihan tarkkaa tietoa, että, että olisiko esimerkiksi vähemmistöihin kohdistuvat rikokset täällä, niin kuin, on, tapahtuuko niitä enemmän per capita kuin Yhdysvalloissa? En ole ihan varma. Se olisi ihan kiinnostava niin kuin, tilasto. No, kyllä mä veikkaan, että se on jo Jenkeissä pahempi per capita. Ja Eli siitähän me voitaisiin en, päätellä, että silloin se sananvapauslainsäädäntö on, onkin täällä itse asiassa aika hyvä. Et kerran, en niin. mä, mä, en väitä mitään, vaan, sanon, Niin, että se on varmaan per capita jenkeissä kumminkin pahempi, jos katsotaan niin, niin sanottuja viharikoksia. Joo. Niin siellä on reippaasti enemmän, enemmän niin, kuin, niin, per capita kuin määrällisesti kuin Suomessa, ainakin nämä väitte, väittäisi. Niin, se voi olla, että en osaa sanoa. Mä sanoisin kuitenkin vielä niin filosofisena taustajatuksena, että Äh, aina kun jotain rajoitetaan, siis tehdään lainsäädäntöä, niin se pitää perustella paremmin kuin se, että sitä lainsäädäntöä ei tehdä, koska se, se lisää vapautta, tai se rajoittaa vapautta, vapaus on parempi asia kuin ei-vapaus. Niin jos, jos lainsäädäntöä tehdään, niin se pitää perustella paremmin kuin ei-lainsäädäntö. Eli tässä mielessä pyrkimyksen pitäisi koko ajan olla vapauttaa puhetta, eikä rajoittaa sitä jatkuvasti lisää. Musta tuntuu, no. että niinku nykyinen lainsäädäntö ei ehkä pysy niinku kehittävän keskustelun kulttuuria ja sosiaalisen median perässä. Mm. Se, se, mihin me ollaan menossa, niin meidän lainsäädäntö ei, ei, niin kuin, se ei yletä se vielä siihen, että me ei oikein tiedetä, että miten asiat pitää nyt tulkita, että onko tämä kunnianloukkaus, ja jokainen syyttäjä ja poliisi tekee oman tulkinnan siitä, että ei ole sellaista niin kuin yhtä, yhtenäistä linjaa. Miten me saavutetaan mm. yhtenäinen linja ja päivitetään nämä lait? Mitä sun mielestä pitäisi tehdä? No mun mielestä lainsäädäntö on liian tiukka. siis tota, Kunnianloukkauslain Sehän tuli hyvin esiin tässä Johanna Vehkoon ja Junes Lokan välisessä tota, no niin kunnianloukkauskeississä, josta vehkoa sitten sai Tuomion. Sehän on kyllä nyt hovioikeudessa, että se voi vielä muuttua, mutta tällä hetkellä se on tämä. Niin, ää, eli jos niin kun Johanna Vehko saa Tuomion siitä, että hän sanoo Junes Lokan olevan natsisika, niin se on osoitus siitä, että se kunnianloukkauslaki on liian tiukka. Hänen pitää pystyä sanomaan ja myös Junes Lokan pitää pystyä sanomaan ties vaikka mitä saamatta siitä tuomiota. M mutta tietysti niin, kuin niin kauan kuin Junes Lokka oli saanut näitä tuomioitansa, niin siihen ei kiinnitetty niin suurta huomiota. Mutta kun Johanna Vehko sai tuomion, siihen alettiinkin kiinnittää huomiota. Ja viimeistään se on niin kuin osoitus siitä, että ää, se kunnianlokkauslaki oli liian tiukka. Sitä voisi kuvitella, että varsinkin jos mennään siihen pisteeseen, että ruvetaan lisää tässä rajoittamaan sananvapautta, niin U suuri osa kuitenkin varmaan käsittää tai tietää, mikä on käsite niin kuin ideoiden vapaamarkkinat, mikä tarkoittaa sitä, että jokainen voi tuoda sinne markkinoille oman ideansa, sitä tarkastellaan sellaisena kuin se on ja sen jälkeen voidaan tehdä päätös siitä, että tota, onko se hyvä vai huono ja mm -hmm. lähdetäänkö me tuon taakse vai koetaanko me siirtää pois meidän, pois meidän yhteiskunnasta. Mutta jos me ruvetaan rajaamaan sitä sillä tavalla, että sä et voi esimerkiksi enää omalla nimellä sanoa sitä, tai nimimerkin takaa sanoa sitä netissä tai julkisesti missään, eihän se idea häviä mihinkään. Se on edelleen olemassa. Mutta nyt ollaan siinä tilanteessa, että sitten nämä samanmieliset hakeutuu niin kun piiloon johonkin toiseen paikkaan. Ja sitten, koska sehän aiheuttaa kuitenkin niin kun siitä aktiivista radikalisoitumista, niin sitten sieltä aletaan enemmän tai myöhemmin toimimaan. Mm. Niin ehkä kuitenkin pitäisi niin kun niin vähän tai niin paljon, kuin mä haluan loukkaamatta ihmisiä, niin mä tiedän, että mä tuun sanomaan kuitenkin asioita, mihin mä itse uskon, mikä varmasti loukkaa ainakin yhtä ihmistä. Ja mä oon tosi pahoillani, jos mä loukkaan jotain ihmistä, mutta mä en koe, että mun pitäisi sen jälkeen olla oikeudessa siitä, että mä oon sanonut jotain, missä jollekin tuli niin kuin paha mieli. Niin mä en ole itse asiassa edes varma siitä, että onko loukkaaminen joku asia, mitä pitää saakka välttää. Et, et mitä se haittaa, että ihmiset loukkaantuu? Se menee ohi. Niin kuin tunt et jos se on aina huonot ideat. Saako hänen huonoja ideoita loukata? Ja, vaan. Niin aivan. Siis sekin on hyvä kysymys. Niin. Niin. Ja siis ei, eihän loukkaaminen mun mielestä se on tunnetila, joka tulee ja menee ja that's it. Ei se ole sen, sen ihmeellisempi asia. Tietysti tässä voi aina sanoa, että okei, niin on fy... että jos mä viilän peitsellä haavan sun tuohon käsivarteen, niin se menee pois. Mitäpä mitäpä siitä nyt niin kuin tuomitsemaan ketään. Tai, tai niin kuin, lainsäädännöllä kieltämään tällaista. <laughs> <laughs> ja, mutta jos niin. sitä retoriikkaa, että sanat satuttaa yhtä paljon kuin fyysinen väkivalta, mikä ei ole totta ihan konkreettisesti. Tämä on erittäin vaarallinen. Rose Fleming, joka tota noin, tiedät, että se on Jylland-Postenin -Posten, entinen päätoimittaja, joka julkaisi sen kuvan, joka, jossa Muhammed esitettiin, tota se pilapiirros, jossa hänet esitettiin pommin kanssa, josta Joo. hän sitten myöhemmin sai fatvan osaksi. Niin tämä Rose... Fleming Rose oli silloin päätoimittaja ja teki sen päätöksestä julkaista. Nyt hän ei ole enää siellä päätoimittajana kiertää ympäri maamaa puhumassa sananvapaudesta. Ja hän niin kuin, muun muassa sanoi, että kun sananvapaus on kehittynyt niin kuin vuosisatojen, tai vuosikymmenten kuluessa, niin yksi olennainen tekijä siinä on ollut se, että yhteiskunnassa ruvettu ajattelemaan, että sanat eivät ole tekoja, vaan nimenomaan on erotettu se, että sanat ovat sanoja, teot on tekoja ja näin äh, sanan, sanalle on annettu laajempi vapaus kuin teoille. Ja nyt jos aletaan ajatella, että sanat on tekoja, niin se helposti johtaa siihen, mihin se nyt on johtamassa tähän, että jatkuvasti vaan kavennetaan ja kavennetaan maalittamisen ja minkä ikinä vihapuhetermien ja muiden avulla sanat ovat väkivaltaa. Sanat sitä. Ja itse asiassa toi Kari Mäkinen, joka on arkkipiispa, julkaisi sisäministeriön raportin, jonka otsikko on Words are deeds, sanat ovat tekoja. Niin se, on niin kuin, se alkaa koko ajan mennä takaisin sinne, mistä on tultu. Sen, sen, se kehitys on nimenomaan ollut, ollut vapauttavaan suuntaan tästä syystä, että sanat ja teot on erotettu toisistaan. Koetko, että me taannutaan tietyllä tavalla yhteiskuntana? No siis, jo, jos se siihen menee, sen, kyllä, siis siinä mielessä, että vapauttamisen tulee olla aina se suunta. Siis, jos mä olen oikein ymmärtänyt, niin lainsäädännön ainoa tarkoitus on taata ihmisten perusoikeudet. Eli sulla on, sul on oikeus omistukseen ja sulla on oikeus puheeseen ja sulla on oikeus kunniaan ja niin edelleen. Jos kaikki ihmiset Onnistuisivat noudattamaan näitä perusoikeuksia, kunnioittamaan toisten ihmisten perusoikeuksia, ei tarvittu mitään lakeja. Se, se automaattisesti kaikki. Mutta koska se ei onnistunut, niin meidän täytyy lailla säätää, että ihmiset saavat noudattaa omia perusoikeuksiaan. Mutta mitä vähemmän sen päälle me joudutaan lainsäädäntöä tekemään, sen parempi. Sitä enemmän meillä on koko ajan vapauksia. Ja sen takia niin kuin lainsäädännön purkaminen on itse asiassa parempi asia kuin sen jatkuva lisääminen vaan. Tota, Hypetäisit tuohon niin sun leipätyöhön. Joo. Täs, niin kun, mä ite puhun... Maksaako nykyään. Putin sinulle? <laughs> mä ite? <laughs> <laughs> Joo, kyllä. Mitä näihin piireihin pääsee? Maailman <laughs> tota, yhteistyötä. Niin, tota, mä itse puhun nykyään, ja tämä on varmaan semmoinen käsite, mikä ei olisi mun keksimä, mutta vanha media, mikä on niin printtimedia, ja tv-media, ja radio niin vanhassa muodossaan. Ja edelleen todella tärkeä Asema yhteiskunnallisessa keskustelussa, koska sitä kautta me saadaan todennäköisesti vielä niin kuin luotettavin tieto. Mutta sitten kun media eteen alkaa tai niin kuin median päälle alkaa kasantua tällä hetkellä just niin kuin siis tämän tyyppisiä podcasteja, mutta samaan aikaan myös, kuka tahansa voi pistää minkä tahansa uutissivuston lainausmerkeissä pystyyn, ja alkaa kirjoittaa siellä esimerkiksi mitä Suomessa, niin kuin, jos puhutaan valeutista, niin MV-lehti varmaan tulee kaikilla mieleen. Mm. Ja koska ne ei sitoudu mihinkään tämmöisiin niin kuin sääntöihin, eikä siellä ole niin kuin, kukaan ei niin kuin tavallaan säännöstele sitä, mitä ne saa julkaista, mutta ne puhuu sellaisia asioita, mitä tietyt ihmiset haluaa vaikka kuulla. Ja ne voi ottaa ne uutisina vastaan. Ja media ei pysty taistelemaan sitä vastaan tehokkaasti. Ne voi edelleen niin kuin toimia niin kuin ne toimii, kertoo uutiset, niin kuin reporterit ja journalistit niille ilmoittaa. Niin tota, Onko tämmöinen niin valeuutismedia ja tällainen niin sosiaalisessa mediassa ja internet ylipäätänsä käytävä niin vaihdessa informaatiotulva uhka medialle nykyään? Öö, no on se tietenkin siinä mielessä, että se kilpailee samasta markkinasta ilmi, ilmiselvästi. Mä, mä, en kyllä pitää sitä niin mitenkään valemedioina valeuutis, va, vale tai valeuutisina tai minään sellaisina, siis ää, mediat, siis MTV, Helsingin Sanomat, Yle julkaisee ihan samalla tavalla valeuutisia toisinaan. Ei kukaan niin kuin, ole suojassa siltä. Ei kukaan voi viimeisen saakka varmistaa, että kaikki on antoa. Eikö tämä on kumminkin se MTV ei varmaan tahalteen. Ei. Mutta jotkut saattaa. Niin, okei. No sitten tietysti jos on tämmöinen selvä intentio. Niin kuin, mutta mä ajattelisin näillä esimerkiksi, no MV-lehdestä mä en tiedä, mutta esimerkiksi tämä kansalainen.fi on yksi tämmöinen lehti. Ja sitten vastarinta.com, joka on niin jo aika, aika niin kuin ilmeisesti äärioikealla. En ole se, se on näitä vastarintaliikkeen okay. seurustoja. Okei, joo. Ja. No mutta tämä, ainakin tämä kansalainen.fi, niin mä tiedän, että se, se on julkaissut erittäin kuranttia hyvää kamaa usein, joka on sitten myöhemmin levinnyt itse asiassa valtamediaan. Että ne on joo. tehnyt sellaista työtä jo etukäteen siellä, mikä sitten vasta myöhemmin tulee valtamediassa. Eli mun ymmärtääkseni niillä on ihan vilpittömät tarkoitusperät vaan kertoa totuudenmukaisesti asioita. Mutta se on tietysti totta, että se niin kun, Enpä tunne toimittajia, jotka tarkoituksellisesti johtaisi lukijoita harhaan. Et sitten tietysti jos, jos siihen tehdään se ero, että kuka tarkoituksellisesti johtaa lukijoita harhaan, niin okei, okay, se on ihan hyvä valemedian niin määritelmä. Mutta internetissä varmaan enemmistö kuitenkin on näistä sellaisia, jotka pyrkii ihan oikeasti kertomaan asioista niin kuin ne on. Ja ehkä niille on samanlaista ammattitaitoa tai lähdekriittisyyttä kuin varmaan journalistilla keskimäärin on, mutta kuitenkin ne onnistuu myös kertomaan sellaisia asioita, joita Valtamedia ei kerro, jotka sinänsä on totta. Ja sitten siinä on tällä hetkellä esimerkiksi kun tuo Kreikan ja Turkin rajakiista tai tämä pakolaiskiista, siirtolaiskiista, miksi ikinä sitä haluaa sanoa. Kukaan ei oikein tiedä, sen... tiedä. mutta siinähän soi, koska kukaan ei tiedä. Ja tota, koska tämän niin luotettavan, tämän vanhan median täytyy kuitenkin toimia sen tiedon pohjalta, mikä voidaan todistaa hmm. niin hyvin kuin pystyy. Niin samaan aikaan meillä on sitten kuitenkin tämmöisiä niin yksityisiä julkaisijoita, jotka esimerkiksi saattaa olla jopa oikea siinä, että että on vaikka todistettavissa videokuvilla, että Turkin armeija käy hakemassa niin kun, vaikka afgaanivankeja omista vankiloistaan vielä rajallisen että tuohon suuntaan. Ja sitä ei voida samantien tietenkään niin sellaisena, että jos joku noin sanoo, niin sitä hän ei voida julkaista sellaisena. Että okei, nyt tämä tilanne on tämä, että median pitää aina olla tosi paljon varpailla. Mm. Ja sitten kun tulee sellaisia tilanteita, missä tämmöinen niin vapaa julkaisija on ollut vaikka oikeassa, niin se... Niinku pelottavalla tavalla osoittaa mun mielestä sitten sitä, että se niinku aina mune, niinku murentaa pikkusen enemmän ja enemmän sitä niinku luotettavan niinku vahvan median uskottavuutta, koska onhan täällä nyt näitä vapaa-toimittajia, jotka niinku kertovat heti totuuden, mikä on, jos kerran ne kertoo tästä totuuden, niin se kertoo tästä ja tästä totuuden. Niin. Ja kun meillä on siis, niin, toi, toi meidän nii, keskittymiskyky on niin lyhyt. Just tuosta puheen ollen, anteeksi, mä Ei niin mä just kirjoitin tästä. Okei. Okay. Mä, mä just kirjoitin tästä, että Turkki on niinku vapauttanut näitä vankeja ja, ja Vuokrannut satoja busseja ja vienyt ihmisiä niin kuin rajalle. Ihan jostain, mitään ja, ja uutisissa ja kaikkialla on puhuttu, että nyt on rajat auki ja kaikki lähtee. Ja sitä on niin kuin oikein pyritty siellä. Ja Turkissahan media on aika pitkälti Erdoganin niin kontrolloima. Että mikä media, joka ei ole, niin ei oikein pärjää. Ja kaikissa näissä on ollut, että rajat auki ja nyt lähdetään. Niin mä kirjoitin tästä ja ihan Nordic Monitor-järjestön niin video, tällaisilla videoilla. Sitten se perustelisi ja uutisoin sen, vaan en väittänyt hirveästi mitään siinä. Mä en ole nähnyt tätä missään mm. niin kuin isossa mediassa. Että oltaisiin suoraan syytetty turkkia siitä, että se on niin kuin toiminut tällä tavalla. Vaan enemmänkin implikoidaan vaan tällaisesta hybriditoiminnasta ja tällaista, mutta ei pureuduta siihen niin kuin itse tapahtumaan, mitä siellä on tapahtunut. Mutta samaan aikaan meillä kuitenkin tehdään jo EU-tasolla politiikassa sellaisia päätöksiä, että sitä käsitellään niin kuin tämä pitäisi paikkansa, koska meillä on nyt paljon vahvemmin rajat kiinni, Typerä ilmaisu, mutta joka tapauksessa... Nyt anteeksi. Ennen kuin, pyydän anteeksi, ennen kuin, en tarvitse. niinku kun lähtee mutta, <laughs> mutta siis siitä on kuitenkin se, että nyt ollaan enemmän varuillaan tämmöisessä tilanteessa. Et, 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 se on tavallaan sitten niin kuin tämmöiselle mediaseuraavalle ihmiselle tosi hankala sitten todennäköisesti erottaa se, niin kuin, että jos media ei vielä ihan täysin näillä sanoilla puhu siitä, mutta sitten kuitenkin me toimitaan niin, että kun se pitäisi paikkaansa, ja sitten meillä on niin kuin nämä yksityiset toimijat, jotka sitten niin kuin kertoo meille näistä asioista. Mm. Niin se on tavallaan se, että niin kuin, onko tässä nyt seuraavana edessä sitten se, että koulussa pitäisi alkaa opettaa niin kuin medialukutaitoa ykkösluokasta eteenpäin? Ehdottomasti. Vai mennäänkö nyt mm. tällä eläintarhasäännöllä se, nyt tästä eteenpäin? <laughs> sitä, sitä ja sijoittamista pitäisi opettaa mun mielestä ensimmäistä. No se, joo, se on ihan totta. Sehän on tietysti suhteessa tähän ikään kuin median ää, sanois, vaikutusvaltaan tai potkuvoimaan, mikä siellä on taustalla. Jos ajatellaan vaikka Timo Haapalan... Äh, julkaisemaan Scoopia, Pekka Haaviston äh, ulkoministeriössä tapahtuneista tota, salamyhkäisistä virkamiesten siirtämisistä paikasta toiseen. Hän sai hirveän hyökkäyksen niin kuin, ei, ei Haaviston taholta eikä niin kuin ulkoministeriön taholta, vaan siis kansalaisten taholta Twitterissä ja muualla siitä, että paskapuhetta ja, ja niin, niin edelleen. Äh, ja jos olisi jälkikäteen osoittautunut, että tämä on että Haapalan uutinen on väärä, niin se olisi ollut Haapalalle varmaan aika hirveä tilanne. Että se, niin kun aikoinaan, kun STT julkaisi uutisen tästä Hemohes-uutisen, missä tota näiden suomalaishiihtäjien väitettiin käyttäneen dopingia, joka myöhemmin osoittautui oikeaksi, mutta se reaktio oli siihen heti sen uutisen julkitulon jälkeen kieltävä. Se kiellettiin Hiihtoliiton kaken toimesta. Lopulta tämä päätoimittaja STTltä ja toimittaja, STT, tämä toimittaja voi olla, että yksityiskohdat menee vähän väärin, mutta kuitenkin joutuvat eroamaan. Vaikka jälkikäteen kävi ilmi, että oli itse asiassa oikeassa. nyt niin jos joku kansalainen tuolla vaan kirjoittaa niin kun nettiin, vähän selvittelee asioita ja olisi julkaissut tämän, niin siitä ei olisi seurannut koskaan yhtään mitään. Ää, joten hänelle on ihan sama, että osuuko se oikeaan vai osuuko se väärään. Et jos se osuu oikeaan, niin helvetin hyvä. Jos se meni väärin, niin ei mitään väliä. Hän yrittää seuraavalla kerralla uudestaan. Ja tätä tämmöistä riskipeliä... Niin kuin Silloin kun sitä tulivoimaa riittävästi siellä mediassa takana, Sä et voi tehdä, koska sut siirretään syrjään heti. Se on liian iso mainehaitta. Ja se siitä seuraa juuri tämä, että, että niin isojen mediatalojen pitää olla paljon varovaisempia, ennen kuin ne ottaa sen stepin siihen suuntaan, mikä sinänsä voisi olla oikein, mutta se scoop on liian iso sen, sen riskin ottamiseksi, ennen kuin on riittävä varmuus takana just tuosta Turkin rajalta Kreikasta, niin mun mielestä Iltalehti otti aika ison riskin. Pari päivää sitten julkaisi, että siellä rajalla on tapettu joku ammuttu kurkku kreikkalaiset on ampunut. Ja sitten Kreikan viranomaiset on, että tämä on Turkin propagandaa, mutta Ilta-Sanomat Ilta oli, oli, sen ihan otsikoinut silleen, että hirveä tapahtuma, en nyt parafreisaa, mutta niin kuin hirveätä, että nyt siellä rajalla on kuolinuhreja. Ja ihan niin kuin pääotsikkona näin. What's going on? Joo, ja sitten lopulta se selvisi, ainakin niin kuin käsityksessä, että tämä ei pidä paikkaansa. Ei pidä, ei, joo. joo. video. Joo. että ne olla, okei, se, se on se, että mistä sekään lopulta saadaan selville, että onko se todella näin. Mutta tää on se, että, että noin, niin, tässä mä oon miettinyt sitä, että, että jos Turkin niin kun, intressit tässä on aiheuttaa sortoa ja mm. kaaosta eu voi olla että toimia yhteistyössä Venäjän kanssa, ei tiedetä, mutta oletetaan näin, niin silloin Turkille on hyödyllistä, mitä enemmän porukkaa sieltä tulee EU-hun, sen parempi se on Turkille. Joten Turkki ei varmasti halua levittää videota, jossa siis niitä ihmisiä ammutaan rajalle. Sehän on huonoin mahdollinen niin kuin mainosvideo, mitä ikinä voi olla sille, että menkää rajalle. Joten Turkki ei voi olla tämän... Niin siis, kun, e, Turkin objektiivihan ei ole se, että sinne saadaan mahdollisimman paljon ihmisiä, vaan nimenomaan se, että se pystyy maalaamaan EU-sta semmoista fasistista ja rasistista ja hyvin pahaa ja joka ampuu pakolaisia rajalle ja niin edelleen. Ja sit nythän se on tehtailu näitä ihmisoikeusvalituksia YK ja EUsta. Et se on just sitä hybriditoimintaa, että sitten ne pyrkii niinku sillä propagandaa. Esimerkiksi tämä video, missä tämä tyyppi niin sanotusti on ammuttu rajalla. Kukaan ei tiedä, mistä tämä video on kuvattu. Siinä ei näy hirveästi, niinku missä ne on. Niin se on levinnyt koko muussa maailmaan. Kaikki on nyt sitä mieltä, että se video on totta. Mm. Ja kaikki on sitä mieltä, että EU on ihan peräseestä. Okei, okay, joo. et se, se on se niin kuin, tarkoitus. En mä usko, että se, kyllä Erdoankin tietää, että, niin kuin, että ei, ei, ei ne sadat tuhannet ihmiset vaan yhtäkkiä pääse rajan läpi. Et se ei ole sinänsä se destabilisaatioprojekti, ei ole se, että tuodaan paljon porukkaa, vaan nimenomaan, että minkälainen mielikuva me annetaan ihmisille eu jotta hän saa niin muussamme maailman tuen itselleen ja to sotatoimilleen. Okei, okay, joo. Voi olla tosiaan, että siinä on tämmöinen insentiivi. Mä ajattelin sen vaan niin, että se yrittää saada jengiä sinne rajalle. Niin, niin. Ja tota, mutta tässä on tietysti, niin kun, jos olisi niin kun pistää kunnon ison foliohatun päähän, niin nythän voi olla niin, että Kreikka on tehtaillut tämän videon, tämän niin kuin ampumisvideon, <tämmöinen> koska niin ymmärrätkö, että se on niin, kuin, niin kuin se, että kun ihmisten käy, että jumalauta sinne ammutaan, ei varmasti mennä. Ja se on Kreikalla erittäin edullista, että niitä ihmisiä ei tule Joo, <tämmöinen> no, se, siis suurin osa näistä ihmisistä on kumminkin niin kuin, olosuhteista, missä ne luodit lentelee koko ajan niin kuin, pään ympäri, että mä en usko, että ne hirveästi välittää <tämmöinen> siitä, että jos lupauksena on se, että sä pääset eu ja saat sosiaaliturvaa ja ilmaisen terveydenhuollon ja koulutuksen ja niin edelleen, niin kyllä mäkin hyväksisin siellä niin läpi. Mitä ne on tehnyt, ja lähtenyt pommituksia ja karkoja en näe ehkä siinä niin sellaista kuviota. Joo, no mutta se, se on kyllä ongelmallinen tilanne. Siis viime kädessähän siinä on kysymys tästä Geneven sopimuksesta, pakolaissopimuksesta, joka on laadittu erilaisissa olosuhteissa, kuin, tai erilaista tarkoitusta varten, kuin sitä varten, että tulee 20 000 ihmistä rajalle. Ja ää, tämä on mun mielestä huvittavaa tässä, että siis ää, ne ihmiset, siis niin kansainvälisten sopimusten mukaan kaiketi, Eli hän ei ole ihan tarkkaa tietoa tästäkään, koska kaikki ratkaistaan viime kädessä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimessa. Mutta ilmeisesti, kun tulee ihminen rajalle, vaikka hän tulisi niinku laittomasti, eli siis ei rajanylityspaikalta, vaan jostain muualta, se pitää ottaa sisään, ja turvapaikkamenettely toimittaa ja katsoa sitten, mitä tapahtuu. No kun ne kertaalleen tulee sinne maahan, ne ihmiset, niin käytännössähän niistä, niistä ei sen jälkeen pääse eroon oikein mitenkään. Ja se on se syy, miksi Kreikka ei halua ottaa, eli rikkoo tätä kansainvälistä... Geneven pakolaissopimusta. No nyt kaikki ymmärtää tämän, että Kreikka on mahdottomassa tilanteessa, että näin ei voi tosiaan Kreikka tehdä, joten on ymmärrettävää, että se sulkee rajansa. Ja EU-sisäministerit antoi tukensa tälle. Mutta samaan aikaan sisäministeri Ohisalo äh, sanoi, että, että tällaista ei voi suvaita, että äh, kansainvälisiä sopimuksia rikotaan. Ja nyt hän sanoi eduskunnassa, että hän antaa tai he antavat tukensa Kreikalle noudattaa lakia. Eli he antavat tukensa sekä rikkoa lakia että noudattaa lakia. Se on sellainen, että tämä on, että tästä uskomattoman kaksoistandardin kanssa niin tasapainoa ollut. Että siis, niin kuin... Turkkihan nimenomaan myös käyttää tätä hyväksi, että se on tehnyt näitä ihmisoikeusvalituksia. Joo, niin aivan, että niin. joudutaan viemään sitten. Niin, ei sit joudutaan teemään. viemään Kreikkaa niin kuin EU, EU sisäisesti niin kuin sortaa ja murentaa itteään, koska sitten Turkki niin käyttää tätä tilannetta hyväksi. Se on se, se on se, mitä niin kuin mä näen, että se tavoite on siinä se. Ja kun sä sanoit, että tekeekö Turkki niinku Venäjän kanssa nyt yhteistyötä, ei voida, ei voida niin tietää, mutta eilen hän ne tapas Moskovassa mm. Erdogan ja Putin, ja ne päättivät, että ne tekee yhteistyötä nyt Syyriassa, ne luo jonkun tietyn x kilometrin mukaisen turvarajan, minkä ne aikoo yhdessä niin sitten valvoa sitä. Ja, ja näähän on sana niin osapuolen, toinen tukee niitä kapinalaisia, toinen tukee sitä Assadia, mutta sitten nämä on ihan Kaveria keskenään. Mitä tapahtuu? Joo, se on, se on ihmeellinen tilanne. Ja siis tuo kansainvälinen politiikkahan on ylipäänsä, niin kuin, mä en ole todellakaan sen asiantuntija, mutta mä kuulin just, että valtioissa saatetaan suhtautua asioihin siten, että, että tota, on jatkuva sotatila. Eli se ei vaan eskaloidu aseelliseksi konfliktiksi lähes koskaan, mutta mut lähdetään siitä, että me ollaan jatkuvassa sotatilassa muita valtioita vastaan. Ja tätä kauhun tasapainoa sitten erilaisilla diplomaattisilla keinoilla ja kaikenlaisilla strategioilla koko ajan pyritään niin kun, hal suuntaamaan oman edun mukaiseksi. Ja nämä on juuri just hybridivaikuttamiset ja kaiken maailman muut on just sitä, Ää, että niin kun, koskaan ei tuudittauduta siihen, että nyt on rauha, ollaan vaan ja sitten kuitenkin, tämä on to, henkilökohtaisesti niinkun, mun omia päätelmiä, mutta tulee myös muilta ihmisiltä on se, että et, ei kuka kukaan halua kuumaa sotaa enää, koska ne seuraukset toisiin niin mittavat. Mm. Niin mieluummin käydään sitten proksysotaa, missä niinku, sijaissotaan sijais nimenomaan, että niinku sitten jonkun valtion sisällä tiettyjä ryhmittymiä vastakkain, ja mm. ne hoitaa sen sotimisen sitten. Kyllä. Ja sitten niinku, se, mikä tässä on surullisinta, on se, että kun ei EU tai Kreikka tai Turkki on ne todelliset kärsijät, vaan todelliset kärsijät on ne ihmiset, jotka on alun perinkin joutunut pakeneen omasta kodistaan, omasta maastaan. Ne on täysin heitteelle jätetty ja aivan varmasti ne ei halua mitään muuta kuin vaan parasta itselleen semmoisen niin elinkelpoisen elämän. Koska jos sulla on vain yksi elämä käytettävissä, niin aika vittumaistahan se suoraan sanottuna, että se on käyttäessä jossain kahden, ma rajan, kahden maan rajan välissä. Samanaikaan riskinä on se, että sun lapset kuolee, jos olosuhteet on tarpeeksi huonot, ja tällä hetkellä ne on, koska meillä on koronavirus tässä päällä, niin silti mä ymmärrän sen, että se lähdetään siitä niin kuin suurvalta asetelmasta, että nämä isot pelaajat tekevät ne lopulliset päätökset, mutta kun nehän ajaa vain omia etujansa. Mm. Sitten siellä on niin kuin onko maailmassa tällä hetkellä jopa 100 miljoonaa pakolaista eri syistä, niin tavallaan sitten Tämä nyt on semmoista ideologista haihattelua, mutta se on ehkä se, mihin meidän pitäisi enemmän keskittyä kuin siihen, että kuinka monta kaasuputkea me vedetään mitäkin maata pitkin mihinkin siihen, paikkaan. Ne on keskittynyt niin oikeastaan ne pakolaiset niin niihin tilanne on oikeastaan aika paha tällä hetkellä, kun Turkkihan on vienyt tuhat erikoisjoukon poliisia, mm. jotka estää niiden palaamisen vielä Turkkiin. Joten ne on Kyllä. sellaisessa no man landissa, missä molemmilta puolilta ammutaan kaasulla näitä tyyppejä. Aika käsittämätön tilanne. Mitä näille ihmisille sitten tapahtuu? Mitä mieltä sä? Joo, siis... Mä, mä en todella tiedä, mit, mitä heille lopulta, Et siis nythän sitä ehdotettiin jo silloin 2015 ja jälleen sama, että on näitä hotspotteja, jonne heidät voitaisiin viedä ja siellä olisi turvalliset olosuhteet ja näin poispäin sitten sieltä poimittaisiin jollain järkevällä menetelmällä oikeasti turvapaikkaa tarvitsevat ja sitten ei turvapaikkaa tarvitsevat. Ja näin, en mä tiedä tuleeko se toteutumaan, ei se toteutunut viimeksi ja niin kuin en tiedä toteutuuko tällä kerralla, mutta se niin tuntuisi ainoalta suht järkevältä vaihtoehdolta. Mutta sen täytyy olla niin, että Erdogan ajaa näitä ihmisiä sinne rajalle, koska nyt esimerkiksi luin vähän aikaa sitten Ylen uutisen, jossa perhe, <coughs> Turkista pakoon lähtenyt perhe, selitti, että he irti sanoi heidän vuokra-asunnon, mies jätti työpaikan ja ne lähti sinne rajalle. Et, et jos teet tällaisen ratkaisun, niin sulla täytyy olla silloin se ajatus, että sä vaan kävelet sen rajan yli. Eihän, se, eihän kukaan tekisi muuten noin. Eli jotenkin ne on saanut siellä uskoteltua näille ihmisille, että, jo, että se on se, kun kävelette vaan sinne ja Kreikan puolelle. Sitten ne tulee sinne ja sieltä alkaa tulla kyynelkaasua ja hakataan kekseillä ja ammutaan ja muuta vastaavaa. Se on varmaankin tulee ainakin osalle yllätyksenä. Siis siellä, mä, mä seuraan aktiivisesti Turkin mediaa, niin se, se, siellä on uutis, se henki on siellä, että nyt nyt voi mennä ja EU-hun pääsee ja niin edelleen. Ja aika moni niin ihan tavallinen ihminen, Joo. joka on vaan kyllästynyt Turkkiin ja päästä Eurooppaan. Niin kuin mm. sanot, että myy asunnot, myy omaisuuden, ottaa ja maksaa salakuljettajalle ja yrittää niin kuin, päästä läpi. Ja oikeastaan näitä salakuljettajia on nyt näytetty myös mediassa, missä ne niin kuin, kehuu Erdoania siitä, että nyt on niin kuin, nehän kutsuu sitä reissiksi, eli turkin kielä, niin kuin, pää, pääpomoksi. Turkissa Erdoania mm. yleisesti kutsutaan. Ne sanoo, että reissi on nyt niin kuin, päästänyt meidät tänne ja kiitos hänelle, että voimme jatkaa meidän töitä me oon tehnyt tätä 20 vuotta istunut 6 vuotta vankilassakin. Ja ihan tämmöinen video, että missä hän niin kuin, kiittää Erdoania ja Oikeastaan tämä tyyppi, koska hän sanoi näin, mitä siinä tilanteessa oikeasti oli tapahtunut, seuraavana päivänä pidätettiin. Mm. Koska hän ei saanut sanoa sitä, että Erdogan on nyt niin tehnyt näin. Mutta siis nyt mietin sitä, että kun tämä ihminen, joka lähtee Turkista ja on kenties töissä ja, ja asunut ja kaikki hanskassa, ja sitten siis hän tulee Kreikan puolelle, niin Onko hänen tavoitteensa hakea Kreikasta turvapaikkaa vai, vai, mikä siinä on se ajatus, että koska eihän hänellä ilmiselvästi ollut mitään hätää siellä Turkissa? Ei, mutta siis siinä käytetään sitä eu turvapaikkajärjestelmää. Hyväksi. Joo. Tietyllä tavalla hyväksi käytetään sitä, että siinä on, että haetaan vain parempaa elinoloa ja suhdetta. Mä ymmärrän sen. Totta Tur kai. On joo, tällä joo. hetkellä aika peräseestä. Mutta joutuisiko tämä ihminen Kreikkaan tullessaan valehtelemaan, että joo. hän joo, joutuu? Joo. Kyllä. Kyllä, ehdottomasti joutuu. Ja olihan nyt uutisissakin, näytettiin tämmöinen 16-vuotias afgaanipoika. Joo, mä, joka, mä Mä heitin Microsoftin kasvontunnustuksen, ja se oli 39. <tos> <tos> ja ja, ja sitten jokuhan kommentoi sitä, että no okei, tämähän on aika obvious, että tää tyyppi ei ole 16, mutta pistä itse siihen tilanteeseen, että sä lähdet niin kirjallisesti paskalla ja karkuun ja yrität päästä Eurooppaan tekemään parempaa elämää. Ja sä tiedät, että, että, että jos sä valehtelet, se on sun etujen mukaista. Mm, mm. niin, Totta kai siinä vaiheessa sinäkin valehtelisit, jos pääsit totta sinne kai. Niin rajalle, että minä olen 14, päästäkää minut läpi. Mutta tämähän on jatkuvaa tällaista taistelua tota, niin hu humaanien arvojen ja tilastollisten kylmien faktojen välillä. Et nyt kun Riikka Purra vähän aikaa sitten twiittasi, että kouluttamattomat, käytännössä se mitä hän sanoi oli, että koulutettu ihminen on hyödyllisempi yhteiskunnalle kuin ei koulutettu niin se reaktio oli, että kylmä ihmiskuva ja ei voi olla noin jäätävän kylmän viileä ajattelua ja epähumaania ja muuta vastaavaa. Öö, ja niin kun se, mitä hän nyt tästä poliittisesta korrektioista, niin hän vaan toteaa ääneen kylmän viileän tilastollisen faktan, eikä sen, sen kummempaa. Ja se kylmän tilastollinen fakta voidaan kumota vaan sanomalla, että kylmä ihmiskuva. Mikä se lämmin ihmiskuva sitten? Onko, onko se se, että ei tunnusteta sitä, sitä faktaa, Todellisuudessa kaikki sen tunnustaa. Suomen valtiohan pyrkii kouluttamaan kaikki nyt toisen asteen tutkinnon, tutkinnon saamaan kaikille ja maksaa sen ja oppivelvollisuutta laajennetaan, ties vaikka mitä. Eli koko ajan pyritään juuri siihen, että ihmisillä on koulutus, koska tiedetään, että kouluttautumattomuus on huono asia. Mutta sitä ei kuitenkaan saa sanoa ääneen, koska se on äh, kylmä ihmiskuva. Ja kun sehän on valheellinen, niin kuin väite sanoo, että kouluttamaton ihminen ei ole yhteiskunnalle yhtä hyödyllinen. Ei varsinkin, varsinkin tämmöisessä niin Suomen kaltaisessa niin länsimaassa, missä kuitenkin sä oot veronmaksaja, palvelut pyörii verovaroilla, sä oot niin osa semmoista tosi isoa palapeliä. Mutta eihän se kantaa esimerkiksi siihen ihmiselämän itseisarvo. Eihän se tee siitä ihmisestä huonompaa ihmistä. Se on Ei. sen yhteiskunnan toimivana palama, palana vähemmän hyödyllinen sille yhteiskunnalle. Kyllä. Se, niin kun, tavallaan se, että tämä on niin tärkeää. Tämmöisissä keskusteluissa, että kaikki ymmärtää, nimenomaan niin kuin tässä fasismissa ja kommunismissa, kaikki ymmärtäisi, että mitä nämä termit on, mitä käytetään ja mistä me puhutaan tällä hetkellä. Että se voi mennä sillä tavalla, että koska jos Riikka Pura sanoo tollaisen asian ääneen ja joku kokee sen loukkaavaksi, koska hänestä nyt tuntuu siltä, niin eihän se edelleenkään poista se tosiasia, että niin toi väite on ihan tosi... Me nähdään, vaivaa sen eteen, että mahdollisimman vähän ihmiset olisi siinä tilanteessa, mutta se väite on edelleen tosi. Niin, siis ja ehkä se olisi järkevämpää sit sanoa, että et kouluttautumattomuus on hyödytön, hyödyttömämpää valtion talouden kannalta. Niinku, tota, niin, hmm. Mutta edelleen, vaikka olet kouluttautumaton, niin sä olet erittäin tärkeä sinulle läheisillesi. sulla on ihmissuhteita ja omassa elämässä tavoitteita, harrastuksia, mitä ikinä onkaan se ei kuulu valtionhallinnolle. Tee mitä haluat niillä asioilla. Musta tuntuu, että ihmiset suuttuu ehkä enemmänkin sitä, mitä jätetään sanomatta, tai mitä se voi ehkä implikoida, kun jos Priikka Purra sanoo, että koulutettu on niin hyödyllinen, niin sehän implikoi, että kouluttamaton on hyödytön yhteiskunnalle, mistä joku voi ehkä vetää johtopäätöksiä, että no mitä sä aiot sitten tehdä näille niin. ihmisille, tai jotka sinä sitten vaikka kansanmurhata murrata Niin kuin siitä voi aika nopea lähtee vetämään. Niin se, se joo, siinä vedetään hirveällä vauhdilla kaasupohjassa vaan niin kuin johtopäätöksiä. <coughs> Mutta siis se, tot, on täysin mahdollista, että joku on erittäin hyödyllinen valtiontaloudelle. Joku, joka tienaa miljonääri tai jopa miljardööri, mutta hän on erittäin hyödytön omassa yksityiselämässään. Sillä vaikka ystäviä tai sillä perhettä, sillä läheisiä ollenkaan. Se on siinä mielessä hyödytön, mutta valtiontalouden hyödytön. Nämä kaksi asiaa on eri, erikseen kesken. Niin, onko se, niin kuin jos, jos nainen jä, niin kuin päättää jäädä kotiin vaikka kasvattamaan lapsia, ja hän on kotiäiti, mm. onko hän hyödytön yhteiskunnalle? Sitten toinen... Kai niin. se voisi jotenkin ekonomisesti laskea, että mikä se on se yhteiskunnallinen vaikutus lopulta sit no, sillä hän että... Periaatteessa hänhän niin kuin käyttää työaikaa lasten kasvattamiseen, mikä muuten, jos ei hän käyttäisi, niin sitten joku valti, valtion instituutio olisi joutunut käyttämään verorahoja niiden lasten ylläpitoja kasvattamiseen. Silloinhan hän on Kyllä. talouden kannalta hyödyllinen. Toisaalta se myös työllistää ihmisiä se, että, että se lapsi viedään päiväkotiin. Niin, niin. Eli, mut, mut niin kuin, sehän on kuitenkin kulu valtiolle myös maksaa sitä työntekijää. Sinänsä, valtio, kyllä, tässä on... paitsi jos se menee yksityiseen päiväkotiin. Niin, niin no, se on tästä se, voidaan. <hämmen> <hämmen> Mutta siis joo, se, se voi olla, että se on valtion talouden kannalta hyödyttömämpää jäädä kotiäidiksi ehdottomasti, kun tota, että se äiti menisi töihin. Toista mehän ei tiedetä, käykö siinä niin, entäs jos se äiti ei pääse töihin. Se lapsi menee päivähoitoon, ja sen lisäksi äiti on vielä työtön, niin, niin sitten tota, se on tuplahaitta. että mieluummin jos se on työtön, niin hoitaa se lapsen kotona, jolloin se vapauttaa jollekin toiselle lapselle päiväkodista paikalla. Mutta sitten saattaa olla jopa sitä, että kun se menee sinne, tota, äiti jää työttömyys, lapsi menee lastentarhaan, mutta sitten niin sen potentiaali kasvaa, että entä jos se tutustuu siellä oikeaan ihmiseen ja se leviää niin pitkälle, että jossain vaiheessa se on just ja maksaa jumalattomat tulot. Perutuloa Kumpi, suunut? se äiti vai lapsi? Äh, no lapsi tässä <lain> tilanteessa, <lain> <mutta> toivon mukaan <lain> molemmat. <lain> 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 Joo, siis eihän se on noin niin mustavalkoista Joo, missään ei. nimessä. Mutta... Siitä voidaan väitellä, totta että kuka kai... on niin kuin, niin. Mm, Mutta sitten, tota, mitä hyötyä siitä on? Koska se pointti kuitenkin edelleen on se, että yhteiskunnalle ja ihmiselle itselleen on hyväksi se, että kouluttautuu ja on osa yhteiskuntaa ja kuitenkin on sitten myös hyvä ihminen ja tällainen niin kuin sosiaalisesti, niin kuin sosiaalisesti hyödyllinen, jos näin voi sanoa. Ehkä mä, mä en, mulla ei ole empatiakykyä, eikä juuri sydäntä, niin mä sanoa mitään näin. on sulla ole empatiakykyä ollenkaan? Numeroilla vaan operoinnilla. <laughs> <Joo. laughs> <Kyllä. laughs> mä haluaisin ihan vielä pikkusen sivuta tätä näin, koska kauhean mun ei todennäköisesti tiedetä, mutta sä todennäköisesti oot Suomen tunnetuin skeptikko. Aa. Ja tämmönen niinku skeptinen on tapa... Ootko sä kuullut tällaista ennen, onko joku ikinä? En, sanomaan? en koskaan, joo. Mä ehkä tämän niinku näkyvyyden pohjalta sanoisin, että... Joo. Todennäköisesti on sitten niin tieteen alalla ihmisiä, jotka on myös skeptikoita, mutta sitten ei ole välttämättä samaa näkyvyyttä. Niin. Mutta tota, <coughs> voisit sehän pikkusen purkaa, koska musta tuntuu, että, et esimerkiksi palataan ihan alkuun, kun mä sanoin näistä sun niinku tavoista viitata, että ne saattaa vielä olla provosoivia, niin siinä kuitenkin pohjalla on se, että siinä näkyy semmoinen skeptikon tapa ajatella asioita. Mm. Ja sitten se luetaan tiettyjen toimijoiden taholta sillä tavalla, että sä olisit äärioikeiston kanssa flirttaileva fasisti naisvihaaja. Niin. Mitä näitä nyt on? Saat ihan itse valita, kun niitä on nyt pinossa jo aika paljon. Koko niin, korttipakka. Koko korttipakka, niin nostat aina randomisti sieltä yhden. Niin, haluatko nyt ihan kertoa, että mikä tämä skeptinen tapa ajatella? Miten skeptikko näkee maailman? Joo, tota, no mä en osaa tietysti muiden puolesta no siis omasta puolesta, ähm, tämän tämän, ähm, tieteellinen maailman jos tieteen kehittymistä, tässä joudutaan ehkä menemään vähän totuusteorioihin jo lopulta, mutta, mutta yritän pitää se hirveän lyhyenä. Jos tätä tieteen kehittymistä, niin tieteellinen metodi on siis tapa, jolla saadaan maailmasta sellaista tietoa, joka on havaittu hyväksi. Eli, eli me voidaan esimerkiksi saadaan sähköä ydinvoimalla ja me voidaan niin rakentaa tota, rokotteita saadaan ja antibiootteja ja lentokoneet lentää ja niin edelleen. Tämä kaikki on seurausta tieteellisestä maailmankuvasta tai viime kädessä tieteellisestä metodista. Ja nyt tieteellinen metodi on se olennainen asia tässä. Eli jostakin asiasta ei tule tiedettä siksi, että sanotaan, että se on tiedettä, se on tiedettä, jos siihen sovelletaan tieteellistä metodia. Ja nyt me tiedetään, että tämä tieteellinen metodi, jota luonnontieteet käyttää, tuottaa sellaista tietoa, jota me ollaan voitu hyödyntää niin kuin ihmiskunnan historiassa hyvin. Ja tämän tieteellisen ajattelun ulkopuolella on olemassa metodeita, jotka ei ole samoja kuin tämä tieteellinen metodi niitä kutsutaan tieteelliseksi metodiksi, mutta se ei ollenkaan ole sama asia kuin, kun se empiirinen tieteellinen. Eli tieteellinen metodi tarkoittaa sitä, että meillä on hypoteesi, eli sanotaan vaikka, että kappaleet putoavat alaspäin maan vetovoiman vuoksi, ja sitten me kokeillaan, tapahtuuko näistä, Ko okei, kappale putoaa alaspäin, ja yes, tämä hypoteesi vahvistettu. Eli ensi hypoteesi, sitten se kumotaan tai vahvistetaan, ja kun kumotaan riittävän usein, niin lopulta sieltä sitten seuloutuu se hypoteesi, joka on oikea, ja siitä hypoteesista vielä tulee teoria loppujen lopuksi. Okei, okay. tämä on tieteellinen metodi. Niin nyt tämän tieteellisen metodin ulkopuolella on hirveä määrä tieteenaloja, jotka ei noudata tätä tieteellistä metodia, vaan ihan jotain muuta ja kutsuu sitä tieteelliseksi metodiksi. Anna esimerkki. Sukupuolen tutkimus on mä esimerkki arva, tästä. Arvasin, noin, tai, arvasin, tai, me tullaan, joo, me vielä täällä. No, siis ei pelkästään sukupuolen tutkimus, vaan ka, niin kuin, vaikka kuinka moni humanistinen ala. Se, ja se on Kvalitatiivinen tutkimus, siis niin kuin, ää, laadullinen tutkimus, millä sitä yleisesti ottaen nimitetään. Siellä on hyviäkin asioita ja se on hippusia niin kuin tästä tiukasta tieteellisestä metodista mukana, mutta vain hippusia. Ja sitten siellä on näköistä muuta sohellusta paljon mukana. Ja me nähdään se myös tuloksista. Eli kun ne tieteen alat tuottaa tuloksia, eihän ei ne tuota sellaista varmuutta, mitä vaikka fysiikka tuottaa. Niitä, niitä tuloksia ei pysty replikoimaan, kun kokeillaan uudestaan se sama asetelma, usein niissä ei edes ole mitään asetelmaa, mutta jos on, niin se ei replikoidukaan se tulos. Ja nyt niin kuin skeptisesti voi sanoa, että, että tiede on se, mitä minä niin kuin, että tieteellinen maailmankuva niin se on skeptikon niin kuin ajattelun ydintä. Mutta mut se ei riitä, koska jos niin kuin me otetaan se tieteellinen maailmankuva, niin se sanotaan, että tiede, niin se pitää sisällään kaikenlaista huuhaata se ei ole ollenkaan niin kuin, se on liian lavea. Eli silloin pitää olla tarkempi, mitä tieteellistä metodia noudattamalla saadaan esiin se. Ja käytännössä se tarkoittaa luonnontieteellistä metodia. Ja sitten sen ulkopuolella on kaikenlaista ihan järkevää ajattelua. Mä kutsusin sitä mieluummin niin intellektuellismi. Eli että niin kuin ihmiset ajattelee nojatuolissa. Se on ihan mielenkiintoista ja fiksua ja kaikkea, mutta se ei ole tiedettä. Se ei ole samalla tavalla varmennettavissa kuin fyysikon toimet on. Ja silloin, kun tullaan niin kuin sille alueelle, niin sitten me sit meillä ei ole enää, kun sanotaan, että et, etkö sä usko tieteen, etkö luota tieteeseen jumalauta, niin ää, se kysymys on, että mihin tieteeseen, minkälaiseen tieteeseen, on tarkempi sen suhteen, mitä tiedettä. Ja tässä tulee esimerkiksi nyt ää, ilmastonmuutoskeskustelu, eli onko ilmastotutkimus varmasti noudattaako se varmasti tätä tieteellistä metodia, jota niin kun ajatellaan sen tieteen kovaksi ytimeksi, vai onko siihen sekoittunut poliittisia tarkoitusperiä ja ties, ties, vaikka mitä niin kun rahoituksen kannalta tärkeitä asioita, että täytyy julkaista jotain tiettyjä tuloksia ja niin edelleen. Ja kai se skeptisyys on sitten lopulta, kun se kysyä, kai se on sitä, että sä et niin kuin se ei voi olla näin, Ota, vielä itse. Se ei voi olla niin, että epäilen kaikkea, koska se olisi järjetöntä epäillä esimerkiksi, että kiertääkö maa aurinkoa. No näitäkin on, jo <laughs> esimerkiksi että maapallo on ja sitten ne väittää, että me ollaan vaan skeptikkoja. <laughs> Joo. Tästä siis, eli on, järkevää, ää, siis syksy Räsänen, joka on kosmologi, niin se sanoi, että tieteessä kun tutkitaan asioita, niin saavutetaan, ei saavuteta koskaan totuutta, mutta saavutetaan piste, jonka jälkeen se jokin asia on järkevän epäilyn ulkopuolella. Eli nyt vaikka just maan aurinkoa kiertäminen on järkevän epäilyn ulkopuolella. No koska minä en ole tutkija, niin mun täytyy niin kuin uskoa, kun tutkija sanoo, että tämä asia on järkevän epäilyn ulkopuolella. Ja siinä me tullaan siihen, että okei, kuka se tutkija on ja mikä se ala on, jota se edustaa. Eli mä voin luottaa siihen, että kun se on fyysikko, niin mä tiedän, että se noudattaa aivan varmasti sitä tieteellistä metodia, joka me on havaittu helvetin toimivaksi niin vuosisatojen kuluessa. Mutta jos se on sukupuolen mä en voi enää luottaa siihen, että se on noudattanut sitä tieteellistä metodia, joka on havaittu hyväksi. Ja kun se sanoo, että joku asia on järkevän epäilyn ulkopuolella, niin ei olisi järkevää uskoa sitä, että se on järkevä epäilyn ulkopuolella. Se varmaan johtuu siitä, että tämä on uusi tutkimuksen ala. Se, se ei ole kerryttänyt samanlaista niin konkreettia sen taakse, mitä fysiikan tutkimus on välttämättä. Se on yksi mahdollisuus. Eli se, että, että se ala hiljalleen kehittyy, se hyvä terottuu pikkuhiljaa akanoista. Mutta siis suoraan sanottuna mun mielestä kuulostaa enemmänkin poliittiselta liikkeeltä naisten emansipaation ja tota, noin, voimaannuttamisen tueksi. Onko se sä... vaan naisten? Koska mä, mä oon ainakin niinku sukupuolen tutkimuksen, kun sanottu sukupuolen tutkimus, mulle tulee heti niinku transihmiset, muun sukupuoliset, tällaiset ensisijaisesti niinku mieleen. Nykyisin, joo, se on, niin. se, on, se, on se on, muuttunut siihen. Eli... naisten vapauttaminen alkaa olla silleen, niinku, että se on 1950-luvulla tehty. Jo. tehty. Niin, että niin, next, näin. next. Näin. next. Niin. Ja onko, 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 kaikki tasa-arvon niin periaatteessa niin kuin perinteiset ongelmat niin ratkaistu voiko ne siirtää vain sivuun, jotta voidaan nyt keskittyä tähän niin kuin yhteen marginaaliin? Öö, siis naisten suhteen. Mun mielestä on se... Kenen siis, tahansa. Muun öö, Niin kuin, suhteen. Että niin kuin, onko se niin kuin yleinen tasa-arvo-ongelma ratkaistu, että me voidaan niin kuin keskittyä hyvin marginaaliin? Ainakaan kaikki on. Niin. Siis, niin kuin täällä varmasti niin ollaan Suomessa. tosi lähellä. Niin. No mä erottaisin tässä taas kaksi asiaa. Eli lainsäädäntö, mitä lainsäädännöllä voidaan näiden asioiden eteen tehdä ja sitten mitä voidaan tehdä niin kuin keskenämme. Eli mehän voidaan sortaa toisia ihmisiä syrjiä ja haukkua ja nimitellä ilman, että siihen lainsäädännöllä täytyy puuttua. Eli jos lainsäädäntö, puhutaanko siitä, että onko lainsäädäntö tasa-arvoinen vai siitä käyttäytyvätkö ihmiset toisiaan kohtaan tasa-arvoisesti. Lainsäädäntö ei ole tasa-arvoinen. Asevelvollisuuslaki on edelleen, joka koskee ainoastaan miehiä. Ja nythän tuli kiinnostava siis tieto, eli ää, naisista, ene, eli kun oli kysytty ihmiseltä, että haluaisitko, että ää, kutsunnat ulotetaan naisiin, eli ei asevelvollisuus, vaan se, että, että kaikki tulee kutsuntoihin ja sitten sen perusteella määrätään asepalvelukseen tai vaikka kansalaispalvelukseen ja muuta, niin naiset suhtautuu vastentahtoisemmin siihen, että kutsunnat koskisivat myös naisia. Miten se on mahdollista? Hehän, mä en tunne yhtäkään naista, joka ei kannattaisi tasa-arvoa, ja Tämä on nimenomaan tasa toimi, että kaikki kutsutaan kutsuntoihin. Ja koska naiset ei, ei sitä kyllä moni mieskään kannattanut, mutta siis niin kuin vielä vähemmän naiset, niin se on osoitus siitä, että ihmiset ei itse asiassa halua tasa-arvoa. Niiden, niiden niin kuin päämäärä on joku muu kuin tasa-arvo. Tasa-arvo on va vaan silloin, kun se sattuu sopimaan niihin kaikkiin muihinkin asioihin. Tasa-arvo ei sinänsä ole päämäärä, vaan, ja se on ihan järkevää, hyvinvointi, hyvinvoinnin kasvattaminen on hyvä päämäärä, tasa-arvon lisääminen, voi olla osa sitä, tai sitten ei. Ei se aina välttämättä ole. Tuohon aiheeseen liittyen, miten mä oon niinku huomannut, että et tällaiset selkeät feministiaktivistit on sen kannalla, että et, et naisetkin menis armeijaan. Joo. Ja sitten niinku, ne naiset, jotka ei ole niin feministipiireissä, niin he on nimenomaan sitä mieltä, että miksi mä nyt, niinku, tämähän on just kivaa, mä mun ei tarvii niin HC feministi tässä on si, niin ajaa sitä, että ja se on ihan johdonmukaista, niin, niin pitäisi ajakin. Niin. E, toisaalta naisillahan on mahdollisuus mennä armeijaan edelleen, niin tässä siitä vaan, sehän on heille koko ajan mahdollisuus, ainoastaan 5 prosenttia naisista toteuttaa sen. Niin mä mietin, että olisiko se järkevämpi sille, että sen sijaan, että me pakotetaan kaikki, niin annetaanko miehillekin sit se sama vapaus, valinnanvapaus sen suhteen. Niin, no siis tässä tulee nyt jo niin se, Mun mielestä ei ole asepalveluksen suhteen järkevää pyrkiä tasa-arvoon, koska sen asepalveluksen viime se pyrkimys, mitä sillä yritetään saada aikaan, on, on hyvä maanpuolustus. Ja niin kun, jos se on ristiriidassa se hyvä maanpuolustus tasa-arvopyrkimysten kanssa, niin sittenpähän on. Paremmin, mieluummin valitaan se hyvä maanpuolustus. Kuin... Tulitko juuri väittäneeksi, että naiset ovat huonoja puolustamaan maata? En, en, en tarkoita sitä. Siis voi olla hyviä puolustamaan maata, mutta et jos syntyisi tilanne, että me huomataan, että, okay, et, et annetaan kaikkien, niin kun, otetaan kaikki kutsuntoihin ja sieltä kutsunnoista me tullaankin koko ajan valinneeksi 90 prosenttia miehiä armeijaan. No nythän se tilanne on epätasa-arvoinen. Mitä sitten, jos kerran kuitenkin saavutetaan paras mahdollinen lopputulos? Plus, että siinä on kaikkia niin kuin taloudellisia tekijöitä, että onko järkevää satsata rahaa johonkin äh, Pilipali kansalaispalvelukseen vain siksi, että voidaan sanoa, että nyt se on tasa-arvoinen. Onko, onko niin kuin, kuinka paljon, mikä se panostus on, mikä me halutaan siihen laittaa versus siihen, mitä me saadaan. Ja tähän liittyy myös ilmastonmuutos. Eli ihmiset ei tajua. se mitä ihmiset ei tajua on äh, tieteen ja politiikan ero. Eli... Mä voin olla tieteellisesti sitä mieltä, että ilmastonmuutos tapahtuu. En kiistä sitä, enkä kiistä ihmisen osuutta, enkä mitään. Se on asia yksi. Asia kaksi on se, mitä mä oon valmis tekemään sen eteen. Onko mä ylipäänsä sitä mieltä, että sille pitää jotain tehdä? Ihan hyvin mä voin olla sitä mieltä, että ei kiinnosta paskaakaan. Että nämä mä täällä kuin noin 70 vuotta tuskin sitäkään, joten spräidään menemään niin kuin ikinä mahdollista. Antti Rinnehän sanoi. niin, niin Ja tämä ei ole denialismia. Mä en kiistä millään lailla tieteen tuloksia, ainoastaan mä eri mieltä siitä, mitä sen eteen pitää tehdä. Ja tämä denialismikortin heiluttamisen ongelma on se, että jos se tarkoittaa tieteellisten tosiasioiden kieltämistä, sellaisia ihmisiä on hirveän vähän. mutta tunnen oikeastaan ketään, joka kieltää sitä tiedettä siinä mielessä. Joten se on laajennettu koskemaan ilmastotoimien vastustamista. No kuka vastustaa ilmastotoimia? Kaikki. Joka ikinen ihminen va vastustaa jotain ilmastotoimea, joten jokainen on denialisti siinä tapauksessa. Ja, ja tämä on se, että jos pysytään tieteessä, niin hyvä, denialisteja ei ole. Jos me tullaan politiikan puolelle, että mitä pitää tehdä, niin silloin ei ole mitään denialismia, on eri erimielisyyttä, mitä pitää tehdä. Ja sitten minusta on helvetin hyvä, että on justiin, varsinkin jos puhutaan ilmastonmuutoksessa, mikä niin kun sen pohjaa tosi paljon tieteeseen, niin kun siitä käydään julkista keskustelua, niin skeptikoillahan nimenomaan on sitä oma paikkansa siinä, koska tieteellinen metodihan vaatii sen, että joku tulee, jollakin on hypoteesi, jos sit haluaa toimivan teorian, niin sulla on 200 kollegaa, jotka kaikin tavoin yrittää reikiä siitä, että siitä ei tule sitä. Ihan vaan sen takia, että ne voi ne 201 ihmistä loppujen lopuksi olla sitä mieltä, että helvetti soikoo, tämä pitää niin hyvin vettä, että tämä on nyt se teoria, mikä pohjalta mennään. Kyllä. Ja tämähän on se, sen takia, kun tieteessä, siis oikeissa tieteessä, kun siellä niin kuin jotain selvitetään, niin se johtuu juuri siitä, että kaikki yrittää kumota koko ajan sitä hypoteesia. Ja kun se on 93 kertaa yritetty ja epäonnistuttu, niin voidaan todeta, että okei, nyt tämä on, tämä on teoria. Ja sitten kun sä astelet sen teorian kanssa ulos sieltä tutkijan kammiosta ja tulee ihminen, joka sanoo, että haa ei pidä paikkaansa, että entäs tämä, niin sä sanot, että tämä on otettu huomioon, ja tämäkin otettiin huomioon, ja kaikki nämä asiat, että te nyt sanotte, on otettu jo huomioon. Ja se on se syy, miksi kaikki väitteet pitää altistaa jatkuvasti kyseenalaistamiselle. Sille, sillä tavalla ne kehittyy. Helvetin hyvä. Ivan Puopolo, todella paljon kiitoksia, että pääsit tänne meidän vieraaksi. Missä ihmiset voi seurata Ivan Puopoloa? No parhaiten Twitterissä. Mulla on kyllä YouTube-kanava myös, missä mä räyhään. Räyhän. Instagramissa mä oon nähnyt kanssa sun räyhä. Ah, niin, on niitä, se, Joo, mutta kyllä mä Twitterissä niin aktiivisin, että se on e At Ivan Puopolo nimellä. Puopolo. Hyvä. Joo, se Meikälä... menee aina, aina väärin, mutta se siellä siis yes. Meikälästä voi seurata Twitterissä at Ja... Mä voin seurata at ja Mahtavaa. Ei yes. mitään. Ja Hyvää hei, missä, mistä tätä voi seurata? Tätähän no, voi seurata YouTubessa ja tätä voi seurata Realtalks.fi nettisivuilla. Realtalks.fi ja kiitos Ivan. Kiitos. Kiitti.